que les hyvilähtee sieltä Heidin. Talvinen ja johtaa tästä vasta selvästi, tai on selvästi ja selvästi, mutta tiukasti ainakin. Ja nätisti onnistunut laitaminen, mutta sitten lähtee Emmi Pinnanen mukavaan vauhtiin ja kenties johtaa tässä vaiheessa, mutta tasaisesti tulee niin Pinnanen kuin Talvinenkin. Ja miten sitten tässä loppusuoralla, miten siellä askel osuu laidalle, hyvin näyttää osuman ja aivan rinta rinnan sen tulevat rata 3 ja rata 4. Eli Emmi Pinnanen ja Heidi Talvinen kamppailevat tämän sitä voitosta. Näyttävä siltä, että siinä Heidi Talvinen on vetämässä pitemmän kohden ja nimenomaan tuo loppu tyhjää tulee mahtavasti. Ja siinä niin, on 1045. Ja se on hyvä aika. Emmi ennätys on 44.